get ready. I'm at the bottom of the sea. I'm at the bottom of the sea. So we just have to be awake. Everything's about timing. Hey, so let's keep it going. We have to keep fighting all over the place. If we start getting tired, hey, we have substitutes who want to get on the pitch. No, visio on tietenkin se, että pystyy luomaan semmoinen joukkue ensisijaisesti, että pelaajat haluavat tänne tulla. Ja mä en tarkoita vain kaupungin ulkopuolelta, mä tarkoitan meidän junnuille pitää olla sitten se paikka, mihin haluaa päästä. Jos me ollaan liigassa, se on paljon helpompi. Pitää ne nuoret hyvät pelaajat, se on yksi asia. Siellä on rajoitettu asiat, mitä me voidaan tehdä, kun me saadaan pallon haltuun jalkapallossa. Sä voit kuljettaa, sä voit driblata. Syöttö tai laukaus. Ei ole kovin monta muu vaihtoehtoja. Ja niitä on sitten, pitää tehdä ne oikeat ratkaisut tietenkin koko ajan. Olen sanonut aikaisemmin, että Barcelona on justin erinomainen siitä, kun niiden pelejä aina ottaa ne pallo. Ne aina ottaa se pallo haltuun oikea paikka. Että siinä näki selvästi. Ne tiedä mitä tehdä. Ja tee itselle tilaa, mutta ei vain tilaa, ne tee itselle aikaa ja ne käytä sen tilaa ja aikaa. Jalkapallossa me puhutaan aika paljon kuitenkin siitä, että hyvä pelaaja on se, joka tekee tila ja aika itselle. Ei itse asiassa ole näin. Se on näin, että se pelaaja, joka tekee itse asiassa itselle tila ja aika ja osaa käytä sitä. Että se on toinen asia. En mä nähnyt, että olisi mitään syytä, miksi me pystyttäisiin pelaamaan liigassa. Mun mielestä oli ihan hyvä kolautus vähän noille muille, jotka arvioi, että me tiputaan ja näin poispäin, että siellä taas näki todellista asiantuntijat. Että mun mielestä ihan hyvä näpäytys niillekin. Kunhan ei liian hyvin pärjätä, ettei mukaan lähde tämmöiseen puoliin. Ja positiivisesti kyllä yleisö löytänyt paikalla, että me ollaan pelattu ihan tosi hyvillä yleisömäärillä koko ajan. No sen takia mun mielestä tätä pelataan just, että nuo niitä hetkiä, että siellä on yleisö, niin saa pelata ja näyttää niille, niin kotipelit on ollut tosi positiivisia ja mä uskon, että se on osa syykin, että tuolla on käynyt ihmisiä ja sitten vieraspelit on ollut vähän vaikeampia meille. Mulla on jatkuvaa. Totta kai lähdetään ainakin ensi vuonna parantaa tästä, että kyllä niin kuin mä uskon, että yleisökin vaatii, että ensi vuonna ei välttämättä riitä enää, että pelataan sarjapaikasta, että sitten pitäisi olla jo ylempää keskikastia mä uskon ja toivottavasti asiat menee siihen suuntaan, että pystytään toteuttamaan. Sitten uudestaan. Polve enemmän koukkuja. Me otetaan yksi muisto tältä kaudelta. Onko meillä sama? Varmaan no, klubia vastaan maali onhan sen. Täydellä stadionilla. No kai mä ajattelin paremmaksi pistä voittomaali on niin. Vastaan täydellä stadionilla. Se oli hieno joo, että Tammela täynnä ja klubi vastassa. Oli hieno tehdä maalia. Kyllä aina se on hieno tehdä, on se ketä vastaavaa, mutta ehkä se on nyt erityisesti sitten jäänyt mieleen. Tehtävä Ilves silloin alussa, kauden alussa asetettiin, sinultakin kyseltiin tuntoja. Mikä on fiilis nyt tällä hetkellä, kun alkaa olemaan sinettiä vaille valmista? Aika lailla tosi hyvä, että kausi on sinne yli odotusten mennyt ja Keke ja koko Ilveksen joukko on tehnyt todella kovaa duunia. Siis joka peli on taisteltu kunnon ilmeellä ja tässä saatiin tällä kaudella sellainen tekemisen buumi kyllä tähän päälle aika hyvin. Keke on tehnyt sen, mitä Keke tulikin tänne tekemään, tilkkes puolustuksen, lähti sen kautta pelaamaan ja siinä on onnistuttu sitten kuitenkin, vaikka on ongelmia siinä, että kun lähdetään sen puolustuspää kautta, niin suunnanmuutospeli on aina vaikea. Näkisin, että eteenpäin ollaan menty kyllä, siis
puolustus ja se oman boksi duuni ja sijoittuminen on saatu hyvin kuntoon ja Hilander on pelannut loistavasti. Ensi kausi ja uudet tavoitteet häävyttävät jo mielessä. Ajetaan lisää sisään omaa Ilves-porukkaa. Katsotaan löytyykö minkälaista uutta yhtä kahta vahvistusta. Pidetään runko kasassa, kunnon sopimuksia jätkille, sponsoreita. Tarkistetaan sitä, että minkälaiset on niin kuin kannattajan näkemät ja lipun myynti. Että rakentava, sopivan budjetin. Että kyllä Ilves pystyy ihan hyvällä panostuksella, sellainen sopusuhtaisella panostuksella rakentaa taas hyvän tason joukkue. Jos sä rakennat niin kuin ralliauto ja yhtäkkiä F1-kyset sanoo, että hei, meillä on yksi vapapaikka täällä, tuli tänne, mutta meillä on vain se ralliauto, meillä ei F1-auto. Se on mun mentaliteetti näissä asioissa. Mutta mä ymmärrän ihan täys, miksi otettiin vasta. Että se on semmoinen tilanne, että voi sanoa ei. Siinä on se juttu, että se ei voi sanoa ei. Mutta mä oon realisti, mä oon Newcastlesta kotoisin. Mä oon ollut Newcastlen kannattaja yli 50 vuotta. Me ei voita mitään koskaan, mutta mä oon silti niiden fani. Mä oon aika realistinen, että me ei tule voittamaan mitään. Että siinä mielessä, että meidän pitää tajua, mitä olisi voinut tehdä. Mutta mun mielestä me ei ole parinut huonosti. Se, mitä meidän joukkue täytyy löytää sitten, on se motivaatio. Hallitsen vain roikku siellä seitsemässä sijassa, että mun mielestä meidän pitää yrittää voittaa joka ikinä ottelu. Ja meidän pitää löytää sitten semmoinen killer instinct, jos ne haluaa sitten menestyä. Oli yllättävä loppukaudelle. Kyllä. Keken lähtö tuntui vähän, en tiedä, että paha sanoa, ei tiedä taustoja, että näin Keken studiossa kyllä silloin kommentoimassa valioliigamatsia, että mä luulin, että hänellä oli sillain, että kun kauteen lähettiin, miten lähettiin, että hänellä oli kuitenkin voimassa oleva TV-sopimus mahdollisesti sivuduunina siinä, että hänellä olisi luvat ja muuta. Oliko pettymys? Kyllä se tavallaan, että kyllähän tämmönen sotku, niin tietty pieni imakollinenkin, että eikö seurajohto tiedä ja mitä valmentaja tekee, jos pelaajat kuitenkin tietää, mutta että missä klikkas? Outoa vaan organisaatiolta ylipäätänsä. No, minkälaisia tunteita herättää, jos ensi vuotta ajattelee? Mitä odotetaan? Mitähän se sanoo? Ei tiedä yhtään vielä, että kellä valmentajalla lähdetään ja pikaisia ratkaisuja jossain vaiheessa pitää tehdä sitten, että kun joukkuetta pitää lähteä kuitenkin taas rakentaa ja linjaa ja pelitapaa on just kekään omansa sisään, niin miten se rakentaminen jatkuu ja tämä jatkon kanta, että pitkäjänteisyys, että onko vaikea startti taas kauteen, kun tulee uusi valmentaja ja mahdollisesti uudet kuviot. Keith Armstrongin poistuminen Ilveksen peräsimeistä taisi yllättää vähän yhden sun toisen. Joo, kyllä se tuli vähän puutakaa, että yllätyin itsekin ja riittäisin tunteen ja Kekelle tietysti kaikkea hyvää. Itse kannatan Newcastlea ja Keke on Newcastlen mies, niin arvostan sitäkin kautta hän. Sen mitä meidän täytyy muistaa, on se, että me ollaan yksi harvinainen maa, missä on lahjakaita joukkueurheilijoita jakaantuu kahteen leiri, jääkiekko, jalkapallo, puhumattakaan lentopallo ja koripallo. Että me ollaan pieni maa kuitenkin, ajatellaan, että tässä Suomessa on puolet Lontoon koko väkiluku. Että siinä mielessä, ja jos on lahjakaita pelaajia, sekä jääkiekossa tai jalkapallossa, se on aika, mitä mä oon ymmärtänyt, monet valitsee jopa jääkiekko ennen jalkapalloa. Ja meillä on sen vara, meidän pitää yrittää kehittää nämä asiat, että parhaat pelaajat haluaa olla jalkapalloilijoita.